Moikka! Mun eilinen videopostaus oli kuuleva ihan mukava ja ajattelin nyt heti putkeen tehdä sitten toisen. Oon töissä ja vartin päästä aloittelen työt. Ja ajattelin, että kerkeen hetken teille höpistä tässä ennen töiden alkua. Joku oli kirjoittanut, että mun ääni kuulosti ihan erilaiselta, mitä oli kuvitellut. Ei se munkaan mielestä videolla kuulosta mitenkään hirveän mukavalta. Tai kuulostaa erilaiselta kuin livenä mun mielestä. Mut niin kai se kaikkien mielestä oma ääni kuulostaa aina erilaiselta videolla. Mitäs tää päivä? Tää päivä on mennyt ihan lepäillessä. Ei tehty mitään sen kummempaa. Mulla ei ole ollut treenipäivääkään tänään, niin me oltiin lasten kanssa päivällä pihalla ja mä näin Annaa ja Annan perhettä. Käytiin niiden kanssa ulkona. Sitten käytiin äsken kaupungilla ja kaupassa ja sitten mä tulin tähän töihin ja oon koko illan töissä. Huomenna mulla on vapaapäivä, mut kuitenkin treenit on huomenna ja sit mä käyn ripsihuollossa. Joku oli myös kysynyt, että mitä mä teen työkseni. Eli mä oon kuntosalilla töissä, kuntosaliohjaajana, mutta mä teen myös paljon hommia tässä meidän vastaanotossa. Eli teen kuntosalikortteja ja myyn lisäravinteita ja palvelen asiakkaita. Mitä tässä vastaanotossa nyt kaikkea? Mitä nyt kuntosalilla kaikkea kuuluu tehdäkään? Siivoamisesta kuntosaliohjauksiin. Ihan kaikkea siis. Mutta joo. Pitää alkaa valmistautumaan töihin, joten eipäs tässä nyt tällä kertaa taas tämän kummempia ja enempää. Nähdään taas, kirjoitellaan ja kaikkea. No niin, heippa!